Shazam. Elikkä terve kaikki hullut siellä näytön toisella puolella. Mitä teille kuuluu tänään? Joo. Mä en oo oikein kovin hyvä tässä. Elikkä tää on mun eka ikinä oma vlogi. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Okei. Elikkä sanotaanko näin, että katselin ikkunasta pihalle ja ajattelin, että tänään on kaunis päivä. Tänään on aivan mahtava, ihana päivä kuvata video. Ja mä päätin sitten, että en mä mitään Lottaa tänne jaksa kutsua. Että etteköhän te selviä, että voitte varmasti katsella munkin päästään. Elikkä te varmaan tunnette mut nyt jonkun verran sen perusteella, että mitä postauksia mä oon meidän blogiin tehnyt ja sitten näiden parin videon perusteella, mitä me ollaan YouTubeen laitettu. Mutta teille kaikille, jotka ette meistä aiemmin ole kuullut, niin lyhyesti sanottuna mä oon Iida, 13-vuotias ja rakastan ruokaa. Siinä on kaikki, mitä musta kannattaa tietää. Jos ihmettelette laadun muutosta ja että mä näytän vähän erilaiselta varmaan kuin aiemmissa videoissa, niin se johtuu siitä, että mulla on käytössä äitin Canonin Mark III ja mä oon tosi uusi tässä jutussa, joten älkää ihan vielä odottako mitään supermahtavuuksia mun videoilta. Musta tuntuu jotenkin turhalta tehdä semmonen ensimmäinen vlogipölötysvideo, että millaista tästä tulee tulemaan, koska mä en tiedä vielä itsekään. Mä teen ihan vaan mitä te haluatte. Elikkä muistakaa kommentoida ja kertoa oikeasti teidän mielipiteet tästä, koska mä haluan tietää, että mitä mieltä te olette näistä, niin mä voin sitten parantaa. Ja ne kun kukaan sitten rupeaa siellä kommenteissa mitään hirveästi valittamaan, mä en oo koskaan editoinut yhtään mitään. Että mä en tiedä näistä asioista yhtään mitään. Muistakaa siis tilata kanava, kommentoida jotain rakentavaa, seurata mua Instagramissa, Äskissä, Twitterissä. Joku vei mun auringon! Mulla oli just tää semmonen nätti valo, ei! Mä toivon, että te onnistuitte nyt edes jotenkuten selviytymään tänne videon loppuun asti voimatta pahemmin pahoin. Muistakaa siis tehdä kaikki se turha. Joten ensi kertaan toivottavasti nähdään pian. Hei hei hullut!